Yöruokaa täällä yössä jälleen. Paikka Punavuori ja ravintolana Old Wanker. Ja sinne etsitään nyt joku samanlainen kuin minä, upea yöruokailija, seuraksi. Jos täällä jossain joku joskus on. Moro. Onks nälkä? Nälkä? Mm-hmm. Tulin kyllä spinningistä, että no vähän ehkä, joo. Joo, me ollaan menossa Old Anchoriin ja etsitään yöruokavierasta. Ahaa, mä oon menossa tuohon studiolle just tota mun levy tekee, niin mä en ehkä selvä, nyt. No jos et sä sitten jouda, niin sitten ei. Ai teette, mä en valitettavasti jouda nyt. Ei se mitään, me etsitään joku mut toinen. Mutta oli ihanaa, että te kysyitte. Juu, me etsitään kaikkia joku toinen vieras. Hyvää, hyvä, kiitti. Moro. Moro. Onks nälkä? Moi. No mä oon ollut jo sun ohjelmassa. Oot niin, ootkin muuten. Totta. Nyt olisi vielä Old Anchoriin löydettävä joku. Totta, kiitos. Säveles. Niin olikin. Tää? Sehän oli. Toden totta. Ensimmäistä kertaa. Tätä oli joku jossain jopa ihmetellytkin, että kun ei osu samoja ihmisiä, niin nythän osui. Saman tien, kun asiaa ihmetellään ja päivitellään, niin sieltä tupsahti. Morjes, onks nälkä? On. Lähtisitkö kanssamme Old Anchorin syömään? Nyt vai? Nimenomaan tältä seisomalta. No, tarjottekö te? Kyllä. Oikeesti? Kyllä. Mikä läppä tää? Ei, mikään tää on Moon TV:n yöruokaa ohjelma, joka on käynyt jo vaikka kuinka monessa. Moon TV? Juu. Ei jää. On. Vähän on kulahtanut. Klassikkoa. Yöruoka on käynyt jo kohta 100 eri paikassa syömässä. Ja ihan tosi. Aina on joku vieras kadulta löydetty. No, lähde. Löydätte komean joukon jatkoksi. Jippi ajee! Räntäsateessa seisominen loppu siihen. Ensi kerralla, kun kuvataan, jos on räntäsade, niin minä lopetan. Siihen laskeutui kana ja keittokin saapui. Se tosiaan taidat olla yöruuan historian ensimmäinen vieras, joka ottaa keittoaterian. Pienet perustelut on varmaan paikallaan. Jos joku katsojista muistaa toisen keittoa syöneen, niin ei muuta kuin alle kommenttia. Miksi keittoa? No just alkoi ulkon sataa räntää ja oli nihkeä tollainen plussa keli ja tarvii vähän lämmikettä. Joo, toi pointti on kyllä semmoinen, mitä mä en tullut ajatelleeksi mun salaattitilaukseni kanssa. Mä halusin jotain vähän kevyempää. Onko sä koskaan ennen käynyt tässä Old Anchorissa? No en ole tosiaan, että muutin tossa kesällä Munkkisaareen tuohon parin korttelin päähän. Ja on aina kuullut legendaarisia juttuja ja tiedän kyllä paikan maineen. Ja nyt aistinkin sen, että nyt onneksi pääsin käymään. Minkälainen maine tällä sitten on? No, sellainen pahamaineinen ja hyvämaineinen sellainen sekoitus, että nyt kyllä mulla ainakin positiiviset ensivaikutelmat. Selvä. Ja mites ruoan kanssa? Tuliko sitä, mitä oot mieltä annoksesta, annoskoosta? No annoskoko on kyllä positiivinen yllätys. Mä tosin taisin tilata vielä niin kuin pienemmän koon ja toi on niin kuin ihan se on asiallinen kyllä. Ei, meitä ei auta vissiin kuin syödä, koska me ei muuten voida sanoa teille katsojat, että mitä tämä oli, jos emme sitä maista. Joten olkaa hyvä ja ei kun kimppuun vaan. Syöty on. Sinne meni salaatit ja sinne meni tomaattikeitot. Ja aloitetaan suoraan asiaan, eli tomaattipekonikeitto. Oliko se, minkälaista se oli? No, mä kyllä tykkäsin tosi paljon, että niinku, tosiaan toi tomaattikeitto itsessään oli hyvin, hyvin maustettu. Ja sitten se pekoni toi siihen sellaisen pienen suolaisen lisän maistu. Minkä kanssa tai minkälaisessa illassa toi toimii toi ruoka? No, tuli heti mieleen, kun se on tolleen kiva suolainen toi pekoni toi siihen, että jos on oikein paljon
olutta juomassa, niin siihen lomaan varmasti sopii. Ai ai ai, oikein paljon olutta. Ihana ajatus. Mites muuten, Old Anchor, minkälainen tunnelma tai minkälaiselle ihmiselle, milloin ja kenen kanssa sä esimerkiksi tulisit takaisin tai minkälainen porukka tänne voisi sun mielestä tulla? No, kyllä tää mun mielestä on aika tällainen, niin kuin, jos se nyt ihan koko perheen paikka, niin aika laaja skaala mesta. Että kyllä mä ihan niin kuin tytön toisin treffeille ja vanhempani oluelle myös, että silleen laidasta laitaan. No joo, kyllähän tää on ihan semmoinen kansan tai niin kuin sellainen paikka. On ollut tapana kysyä kouluarvosanaa, minkälaisen kouluarvosanan yöruokapaikkana antaisit Old Anchorille? No kyllä mä 8,5, jos se jopa 9. Pienet perusteet. No hyvä, tällainen tunnelma on kohillaan ja mulla oli hyvä ruoka itselläni ainakin ja hyvä kokemus, niin hyvät fiilikset jäi. Aiotko tulla uudestaan Old Anchoriin, kun tämä tässä kulman takana on? Ehdottomasti kyllä. Selvä. Hyvä. Hei, kiitos valtavasti vierailusta Yöruokaa -ohjelmassa. Minä höpisen vielä kanasalaatistani teille sanasen, josko toisenkin. No niin, kontra-amiraalit, ankkurit ylös. Sinne meni vanha ankkuri. Sinne meni myös vieras, joka tykkäsi tosi paljon keitosta. Sinne meni myös minun kanasalaatti. Aloitamme faktapuolesta. Faktapuoli on se, että ruokaa saa arkisin 9 asti ja viikonloppuisin perjantai-lauantai aina 11 asti. Tämän lisäksi suunnitteilla on uusi bubiruokamenu, johon tulee kaikenlaisia tuollaisia makkaroita ja jotain uuniperunat, jotka sopiikin tosi hyvin, koska kyllähän Old Anchorissa oli aika vahvasti toi olut edustettuna, että se oli niinku olutravintola. Jonka lisäksi faktapuoli, mitä ruokaa sieltä sai? No siellä oli leikkeitä, siellä oli pihvejä, burgereita ja muutamia salaatteja siinä 10 ja 15 euron välillä. Ei mikään hirveä hinta, kohtuu suppea lista, mutta kyllä varmaan ihan jokaiselle jotakin. Sitten paikka itse oli tosi kodikas. Semmoinen, että siellä, niin kuin, siellä viihtyisi tosi hyvin. Vähän siellä oli väkeä, mutta maanantai-ilta, niin sen ymmärtää kyllä. Mä tykkäsin tosi paljon siitä Tyrnävä Honolulu-laivasta, joka siinä oli, jolla pääsee ilmeisesti kaikkialle. Siis jonkun vanhan laivan tällainen ulkokuori oli sisustuksena ja se oli kyllä tosi makea. Sen sijaan miinuspiste ja kritiikin kirves kilahtaa kyllä nyt tähän kana Keesar salaattiin. Onneksi se kana oli rapea ja hyvin niin kuin valmistettu. Ehkä ei mitenkään mausteilla pilattu, mutta toisaalta se on ehkä ihan ok, se maistui aika lailla kanalta. Mutta sitten taas jotenkin muuten, niin se ei kyllä ollut ihan hirveän hyvä. Et se juusto oli mautonta, kastikekki oli kohtuumautonta ja salaatti oli ehkä vähän kekseliäisyyttä siihen ruokaan olisi kaivannut. Valitettavasti siitä nyt kyllä miinus. Aika pitkäkin. Mutta toisaalta taas vieraalle tuntui maistuvan, joten ilmeisesti osaamistakin löytyy. En minä osaa teille sen suuremmin sanoa. Nostan ankkurit, sanon teille, että hyvää yötä ja hyvää ruokaa.